Ystävät rakkaat, mainitsemassa oikeesti täällä jälleen test-serverillä seikkailemassa, ja mitä vittua tämä nyt oikein on. Joo. Uusi saksalainen Tier 5 Tank Destroyer on ostettu pitkällä. Pitkällä 88 millisellä tykillä. Panzers 4C. En tarkempaa nimeä osaa tälle sanoo. Meistäkään. Erittäin ketterä. En tiedä mitään kyllä noista Tier 5 Japsien Premium Medium tankeista kylläkään. Että melko kapea, että sulla on tuo ampuma-ala tällä. Tähtäysnopeus on melko. Sinne menee. Sinne huristelee muutama japsi. Tässä päästään tuhoamaan japseja kyllä nyt. Ei kun muutama näitä saksalaisia. Ja tämä on myös erittäin tarkka tykki. Kun näette, tämä peittää tältäkin matkalta melkein kokonaan tuon. Meillä kun vaan pääsi myös nuo viholliset tuon näkyville. Tulkee nyt, älkää ujostelko. Perkele, ettekö ne nyt jäi ujostelemaan tänne. Siellä. Väistähän pikkusen. No, ei väisty. Osuin ilmeisesti oman raatoon. Tämpäs tulinopeus on kyllä ihan hyvä. No niin, justiis. No. Niin paljon omia kulkuja ettei mitään mahdollisuuksia tähän mitään sinne. Kimpos! Anteeks mitä? Sitten se kun tulipa, se on melko hidas. No. Eipä olla kovin hyvin päästy vielä kokeilemaan tätä. Tämä on se nakkikioski nyt. Japset jääkää tsippuun hetkiksi. Täällä tullaan natsipaska. Joo. Ensimmäinen läpäisevä osuma. Ja saattaa jopa jäädä ikävä kyllä ainoaksi. No. Jep. Ei ollut kummonen esittely siinä kyllä. Paitsi että Gun Elevation näyttää se olevan yllättäenkin hyvä. Tuota noin. Tuossa ei nyt paljon kehumista. Ahaa, mulla ei ollut edes näitä. Tämä selittää huonon pärjäämisen. Tuolla pistetään aiming time kuntoon. Tulinopeutta parannetaan, kyllä. Koska tuommoinen hyökentä, mistä tuo. Noin. Otetaan varmuuden vuoksi vielä uusinta kokeilu, jos se vaikka tuo ei ollutkaan se hyvä tulos vielä. Veikkaan, että se ei ollut hyvä tulos. Ja päästäänpähän näin. Siellä löytyy uusia premium-tankkeja. Aika paljonkin pitäisi premium-tankkeja löytyy. Nash Horn vierailevana tähtänä vihollisjengissä. Sturer Emil löytyy myös meidän jengistä paikaksin kappaleen. Samat viholliset. Ja edelleen näitä uusia premium-tankkeja. TP64 näkyy, Chinookaita näkyy, T4-485 näkyy.
viivan molotov. Okei. Okay. Lähetäänpäs. Kun ajolle sitten. Muuten huomaatte, on ketterähkö. Tämmöstä hetkinen. Joo, no onhan tuo ihan siedettävä kyllä tuo Gun Elevation. Tuota, niin no. Mikäs tässä? Ei, kaks toiset kyllä reppii sen kappaleeksi. Kimpos. Jotenkin. Tää on murha. Anteeksi, minkä takia tämä ei läpäise? Tai ei osu. Anteeksi, mitä? Kimposin juuri helkätistä. Vähän tavallaan huolestunut tässä vaiheessa. Mutta meidän E25 taitaa just kyllä nyt repiä kaiken kappaleeksi, mitä tuolla löytyy. Ja tuota... Mutta olen vähän hiukan huolissani. Sitten kun... No niin, menihän se läpi, hyvä. Tää on aika epämiellyttävä bugi. Kimmottiin, mä vähän nyt huolettaa tämän. Noniin. Tuo on kuholla. No, E25 vaan reppii kaiken, mikä tielle sattuu. Mikä vaan piipu etten tulleen, niin... No, konekivääri. Aivan mahdoton ton neininki. Minä on vähän nyt on huomattanut tämä, kun tämä tykki ei nyt oikein käyttänyt niin kuin sen pitäisi. Tässä pitäisi olla 194 milliä pääsyä. Mutta nopeutta tältä ei ainakaan puutu. Eikä kääntymisnopeutta. Tällainen kiihtyvyyskään ei ole mikään erinomainen. Mutta alamäkeen kulkee todella kovasti. Eli kun kerkiäis itse tekemään vielä jotakin muuta kuin antamaan pari vaivasta osumaan viholliselle, mä olisin erittäin tyytyväinen. No, näin nyt jään vähän en niin tyytyväiseksi sitten. Siellä, ja katsotaanpas kuinka sille käy. Selvä. No. Et sitä nyt tahat tulla oikein mitään. Mä sitten repätin toinen luokka. Niin, no meillä oli kyllä niin hyvä näkökenttä, että me ajattelin spotting damagea varmasti jonkin verran. Mutta... Eipä siinä. Todella huikee vehi, jos tykki vaan käyttäytyy. Ei mitä me on, mä oikeesti ihan... Tapaamme seuraavaksi jonkin toisen Tank Destroyerin kyydissä.